No terve. Kaunista päivää on nyt. Poutapäivää. En olekaan vähän aikaa nyt kuvailu. Ei oo oikein niin kuin napoustellut kuvaushommat. Mut se on välillä semmoista. Nyt napoustellut, niin nyt vähän kuvaillaan. Eilen meinasin jontikkoa käynnistellä, niin eihän se lähtenyt käyntiin. Akussa ei ollut tarpeeksi varausta, nyt se on ollut lattauksessa ja nyt se todennäköisesti lähtee. Kyllä se nyt vähän siltä näyttää, että joutuu Lasse uuden akun siihen ensitalveksi hommaamaan. Se ei oo ihan älyissään tuo kyllä. Kun se ei oo oikein niinku pakkasia, pieniä yöpakkasia ollut, mutta nyt jo alkaa temppuilemaan. Varauttava. Mulla on tää Bluetooth-älyboksi tuolla, niin näkyy puhelimesta se akun varauksesta. Vähän semmoinen homma, että olisi tänään talvirenkaita autoloihin tarkoitus vaihella mutta nyt ensimmäisenä käyn pienen hinausoperaation suorittamassa tuolla ja noin. Sitten aletaan niihin muihin hommiin. Salilla kävin tänä aamuna tuossa. Eilenkin kävin salilla. Mulla oli melkein viikon tauko salihommista. Kylläpä tuntuukin hyvältä nyt kun alkaa rauta liikkumaan ja mielikin kirkastuu sitten samalla. Katsotaan mitä tää nyt sanoo. Rillataan vähän. Siinä on imusarjassa se rilli. Avainta painetaan alaspäin, niin se sitten lämmittää siellä vähän se. Ei tarvi kuuma ilmapuhallinta niin kuin tuossa Valametissä käyttää. Aika kivasti. Lapihommat ei ole edistynyt hirveästi. Oikeastaan ihan tarkoituksella nyt ei ole tehty. Tässä on ollut sen verran silleen niin kosteita, niin mä ajattelin, että turhaan tehdään noihin säkkilöihin nyt vielä. Me meinas, jos sit kun nyt alkaa pikkupakkaset, niin sit on kivempi niitä napsutella siitä. Joo, sitä päästiinkin helpolla, kun ongelma olikin jo ratkennut ennen kerkesin kohteeseen. Nyt sitten körötellään vaan pihaan ja seuraaviin askareisiin. Joo, pitääpä ottaa yksi lapisäkki tästä ja viedä tonne rantaan jo. Ennenkä käydään rengas ruletti. Pikkusen. No.
Siihen se jäi. Siitä nousoo Honda. Hondasta irtos äänenvaimentimen tämä kiinnike, kannake. Tieltä se lähti. Tuolta. Se kilikatteli siinä, niin me nykäsi sen kokonaan pois. Tässä siihen jotain keksi. Joo, sulla onkin näkyy nuo tulupat korvissa, niin se on ihan... Siitä. Päässäkö siitä muuten jopa sen pakoputkeitsoon? Tästähän tän päässä on hirmu hyvin. No niin. Tästä on helppo. Tästä tulee tuo. Arttu on mulla kaverina nyt. Arttu on se Tainan poikakaveri. Tai miesystävä, et se ei ole enää poikata ja ihan 40 kriisi on jo täysillä piellä. Niin. Aika poikainen. Ja Taina oli se minun siskoni. Tää on aina kysytty välillä, kun Marko on ollut videoilla mukana ja Taina, että onko Marko Tainan mies, niin ei ole Marko, kun Arttu on. Jees. Vaan nyt vähän turssi. Ei se hirmuinen rasitus siihen tule. Näyttää ainakin turppana jälkeen. Niin joo. Me harjoista vähän. Otas se hitsinkoneen. Aina siis vähän tämmönen tukirauta tänne. Kestäisikö se vähän paremmin? Se kun siellä on vähän tuolla takapuolella on vähän pattiin näköinen. Tuohon jos tuo räkäsis ja sit taitellaan sitä vähän. Ja se siihen. Vielähän tuossa on vähän kaassukin. Ei muuta kuin virrat täysille, niin. Aika pienellä rätskytellä.
Se niin ruosteena on tuo kannakin. Rätskävää siinä. No jotta. Siinähän tuo roikkuja. Sitten tässä vähän sovitella täältä. Mietin, että vetäisisikö se nyt, jos mie tuolta sen vejään ensiksi. Tuolta vielä. Se kun ei niä mitään tuon maskias. Tuo on vähän rätskä. No ajatut paljon. Vasemmalla. Täs. No siihen vetästään vaan kiinni. Siinä se. Eihän siinä, eihän siinä. No. Monen vetästä. Tuonne päin. Sinne se hitsäällä tullut hyvä. Hirmu hyvää tullut. Mä luulen se on aika hyvä. Tuonne jos vielä rätskäytettä joku täppinen. Se vähän turraus, mutta eiköhän Tyylipisteitä. Ei tyylipisteitä jaeta. Kuka tonne kahtellaan? Kestää se siinä. Aikansa. No nyt vähän jämäkempi. Ei heilu tuo putki ihan niin paljon. Shonshin. Arttu on vaihtamassa tuolla napsianturiin. Sitten vaihdetaan renkaat. Oikeastaan vähän meni väärin perin. Siulahan se on tuo hitsaajan koulutus, niin se olisi pitänyt se tuo homma melkein hoitaa. Niin työt vapaa.
Ja sehän jo turasit tätä yhden kerran, niin se ei jo tiedä nyt miten tääkin tehdään. Kunhan me nyt jotenkin roikun tässä mukaan. Yleensä pintoa. Vanhathan noi on jo ja on vähän kulunut. Tää muuten saattaa olla, onkohan nokialaiset tietysti. Perusjuttu, kun joka toinen pykälä on kulunut vähän enemmän kuin joka toinen, niin sit sitä alkaa kuulumaan semmonen jurnutus. Hän niin kuin olisi laakermännyt. Mulla oli silloin yhdessä Audissa, niin että mikä siinä nuo kun on kulunut. Niin. Nokian Nordmanit. Oppola niitä Venäjän pojan tekee. Seuraavaksi laitetaan. Seuraavaksi laitetaan kiinalaiset, niin ruppii pelittää. Homma pelittää. Onko näissä paistolla? 14. No alkaa minun ehkä olla. 10 vuotta vanha. Tää. Mä nönnän nyt tässä loppusyksy. Siinä ne on. Sitten vaan alas. Se on muuten se, millä se ajoi tyhjänä silloin jonkun aikaa. Minkä me paikka sitten. Se on vähän rungossa näkyy tämmöstä. Sehän olikin muuten silloin puhe, että tälle talvelle uudet. Se jää vielä. Niin. No, minusta tuntuu mikin saata joutua transporteriin ehkä uudet ottamaan. Pyöritään. Kyllähän se näytyy joku tommonen Jurina Jousesta tuntus. Tuolla puolella ei kyllä. Eikö tunnukin? Tuntuu eri tavalla just sillä. Nee. Kun siinä vähän minusta niinku kuulosti ajassa, niin se voi olla, että siitä on laakerimönössä takaperässä. Saap ostaa jo valmiiksi. On ihan vähän. Momentti vähän toimii siis tuolle, että siihen on asetettu tuo momentti tuohon ja sit kun se on siinä kireydessä, niin se napsahtaa tuolle. Saahan kaikki pultit ja mutterit yhtä tiukalle. Ei tarvi sitten irvistellä, jos tien päällä joutuu vaihtamaan rengasta. Että ei saa pulttia auki. Tai sitten toinen, että ne jää liian löysälle ja pyörä alkaa lonksuttaa. Semmosiakin on tapahtunut, mutta kyllähän se kaikkein hirveintä on, jos selvittää ehti 2 metristä jatkovartta sillä tien päällä, kun yrittää rengasta vaihtaa. Kun joku on vetässyt vähän pultit liian tiukalle. Ja on siinä. Sitten vaihdamme akku. Tästä tosiaan kyykkäs silloin kesällä akku tästä autosta ja löytyi sitten tämmönen, tai itse asiassa ei, me kävin liikkeestä hakemassa uuden akun. Mikähän merkki se oli? Se oli se Euroglobe vai mikähän oli. Laitettiin paikalle, latasin sen, laitettiin paikalle. Seuraavana päivänä ei lähtenyt autokään. Sitten piti ihan tutkia, että syökkö se virtoo, syökkö sitä akkuja tyhjäksi paikallaan ollessa. No ei oo kulutusta. Ja ei mitään. Latasin sen älylaturilla taas täyttä, se kun seisoi vuorokauden, niin ollut jännitteet puhunut ihan alas. No, akkuhan se on mennyt huonoksi. Ja no piti tietysti mitata vielä, että laturi, että ei ylilatta eikä muuta, että se ei hajottanut sitä. Että ei siinä laturissakaan ollut meillä mitään vikkaa. Sitten vei sen liikkeelle, ei kun toinen akku tuli takkuuseen ja toinen akku tuli tosiaan sitten takkuuseen ja sitten me jo sitä vähän epäilin, niin minä sen lataasin täältä ja minä annoin sen olla pari päivää. Niin eikös mitä jännitteet putos siinäkin.
Sitten me väsen liikkeelle takaisin. Me sanoin, että vaihdetaan merkkiä kokonaan. Tehtiin nyt sitten tämmönen Exide-akku, niin tää on ainakin pitänyt jännitteet ihan hyvin, että ei pitäisi olla ongelmia. Mutta ei ne aina vaikka uudenkin akun ostaa, niin välttämättä. Näkis vielä tuon koukun. Tarviiko valua? Ei, kyllä tää nyt vaikka tähän asettu. Pienkokoinen on kyllä akku. Pien se on. Sen pitäisi riittää. Enää kuitenkin mitään lisälämmittimiä ole. Tuotahan me mietin, olisiko se pitänyt. No ei se tuosta pieltäkään. Muovin lärpykkä tulla. Vielä vähän. No se nyt sen verran. Pitää pitääkin. Nyt ei tietysti lähde auto käymään. Tää on nyt mitään ollut varmaan kuukauden päälle tuolla ainakin. Lattoomatta vaan varastossa. Onko se ladattu kuitenkin? On, latasimme ja sit me mittasin tästäkin sitä jännitettä, kun olin niin vainoharhainen. Pyssy. Onhan se. Kyllä öljyn tarkastus. Tässä aina ohtalampi olla. Niin se pitäisi. Se johon nyt. Sen vaikka laittaa. Niin eikö siinä on nyt laturi? On siinä öljy. Se on siinä. Nyt on mamman autoa laitettu taas vähän parempaan kuosiin. Ai niin se apsianturi on mennessä. Mitäs? Pikkusen apsi liian herkkää otti, se kävi jurnuttelemaan tuossa laakerinvaihon yhteydessä. Otti vähän ojuumaa, niin vaihdettiin nyt se apsianturi tähän ja ton pakoputkea on patentoitu. Joo, nyt pelittää. Se otti tosiaan silloin todella herkästi. Auto kunnossa. No pitää tosiaan äitille tilata nuo uudet talavirenkaat. Nää on aika huonot jo. Mutta kyllä nyt mennään tälleen tää loppusyksyn tässä vielä. Tillo jo valmiiksi ja vaihtaa sitten jossain välissä. Vähän mietin, minullakin on kyllä aika vähän semmoset tossa transporterissa. Onhan niissä pintoa, mutta pito ei ole enää mikään huippu. Teillä olisiko sitten siihenkin sama? No, nyt on vähän kuvailtu. Katsotaan mitä saadaan sitten videolle aikaa. Pitää yrittää tässä olla aktiivisempi. Sitähän me luppaili sitä drone-videoa. Pitää nyt katsoa semmonen, tai on luppailu koko kesän, mutta semmonen nyt kaunis syyspäivä kun ois, niin sitten voisin siitä droneesta tosiaan se esittelyvideon tehdä. Ja kyllähän me sen tienkin. Mutta joo. Kiitoksia katselusta. Katsotaan mitä seuraavaksi sitten keksitään. Mutta pistäkäähän peukkuun jos tykkäsitte ja kysymyksiä, ajatuksia kommentteihin ja kanavakin saa laittaa tilaukseen.
Ei kun morjes.